Tiesitkö, että muinaiset tekstit väittävät Salomon orjuuttaneen demoneita, pakottaen henkiolentoja työskentelemään hänelle? Mutta nämä kirjoitukset menevät paljon pidemmälle kuin mitä perinteisissä versioissa kerrotaan. Tässä videossa paljastamme, kuinka tämä olisi ollut mahdollista ja miksi tämä tarina melkein pyyhittiin pois ajan saatossa. Tilaa kanava, jätä kommenttisi ja auta meitä saavuttamaan 1000 tilaajaa. Varoitus. Tämä dokumentti käyttää tekoälyllä luotuja kuvia havainnollistamistarkoituksessa. Vaikka visuaalinen ilme on synteettinen, sisältö on tulosta tiukasta tutkimuksesta, joka perustuu todellisiin historiallisiin ja tieteellisiin lähteisiin. Lähteet kuvauksessa. Vuonna 960 ennen Kristusta Jerusalemin ensimmäinen temppeli pystytettiin ilman, että yksikään rautatyökalu kosketti sen kiviä. Kuninkaiden kirja tallentaa tämän jumalallisen kiellon, mutta Kairon, Genisasta säilyneet käsikirjoitukset paljastavat jotain, minkä viralliset kirjoitukset mieluummin jättivät mainitsematta. Kuka todellisuudessa kantoi 10 tonnin kivilohkareet Morjanvuorelle? Salomon testamentti, kreikankielinen teksti, joka selvisi vuosisadoista Byzantin kirjastoihin hajanaisina fragmentteina, luetteloi 72 demonia, jotka Israelin kuningas pakotti työskentelemään valtakuntansa pyhimmän rakennuksen rakennustyömaalla. Kyseessä ei ole fantasiakirjallisuus, vaan rekisteri, jota varhaiset kristityt kirjanoppineet kopioivat samalla vakavuudella kuin he säilyttivät kuninkaallisia sukuluetteloita. Jos tällainen historiallinen tutkimus kiinnostaa sinua, kannattaa tilata kanava. Se auttaa tätä työtä jatkumaan. Narratiivi alkaa, kun Ornias, alempi demoni, joka imi elämän energiaa nuorelta työläiseltä, keskeyttää rakennustyöt. Säilyneet selonteot kuvaavat, kuinka Salomo, sen sijaan että olisi turvautunut pappeihin tai perinteisiin rituaaleihin, päätti kuulustella olentoa suoraan. Kreikkalainen käsikirjoitus säilyttää hänen sanansa. Hän halusi ymmärtää noiden olentojen luonteen ennen niiden karkottamista. Orniaksen vastaus muutti kaiken. Tekstin mukaan demoni selitti, että hänen lajinsa asutti ilmakehän alueita ja hallitsi tietoa materian piilotetusta rakenteesta. He tiesivät, mistä löytää tiettyjä kiviä, kuinka siirtää esineitä ilman työkaluja ja mikä tärkeintä, he tiesivät Shamir-nimisen olennon sijainnin Madon, joka pystyi leikkaamaan kiveä lasersäteen tarkkuudella. Myöhemmät rabbiiniset elämäkerrat viittaavat siihen, että Salomo ymmärsi jotain, minkä hänen aikalaisensa sivuuttivat. Jos demoneilla oli ylivertainen tekninen tietämys, miksi tuhota heidät, kun heidät voisi työllistää? Babylonialainen Talmud säilyttää väittelyitä tästä päätöksestä. Jotkut viisaat puolustivat sitä, että kuningas sovelsi jumalallista viisautta pragmaattisesti, kun taas toiset kyseenalaistivat, ylittikö hän rajat sille, mitä kuolevaisen tulisi hallita. Avain orjuuttamiseen oli sormus, joka useiden riippumattomien lähteiden mukaan sisälsi tetragrammatonin, Jumalan lausumattoman nimen metalliin kaiverrettuna. Historioitsija Gideon Bohak, muinaisen juutalaisen magian asiantuntija, huomauttaa, ettei tämä ollut koristeellinen amuletti, vaan valtaväline, joka perustui uskomukseen, että jonkin todellisen nimen tunteminen antaa vallan kyseiseen asiaan. Ornias oli ensimmäinen, joka koki sormuksen vaikutukset. Käsikirjoitukset kuvaavat, että esineen kosketuksesta demoni menetti ilmavan muotonsa ja joutui ottamaan kiinteän hahmon. Merkittävämpää oli, että hän tuli kyvyttömäksi valehtelemaan tai kieltäytymään sormuksen kantajan suorista käskyistä, mutta Salomo ei tyytynyt yhteen kesytettyyn demoniin. Hän pakotti tämän paljastamaan demonisen maailman täydellisen hierarkian, ja mikä tärkeintä, kuinka ottaa yhteys Ashmadaihin, demonien kuninkaaseen, joka tunnetaan aramealaisissa teksteissä nimellä hävittäjä. Se oli vaarallinen eskalaatio pienestä energiaparasiitista kaikkien muinaista maailmaa kauhistuttaneiden näkymättömien voimien hallitsijaan. Ashmadain vangitseminen vaati huolellista valmistelua. Talmudisissa kommenteissa säilyneet tiedot kuvaavat, kuinka Salomo paikansi vesisäiliön, josta demonikuningas joi vettä päivittäin. Suunnitelma ei perustunut raakaan voimaan,
vaan ansaan, joka pohjautui olennon tapojen syvälliseen tuntemukseen. Ensin Israelin kuningas tyhjensi säiliön ja täytti sen viinillä. Rabbiiniset tekstit selittävät, että vaikka demonit olivat ihmisiä ylivertaisempia tiedossa, heillä oli samat alkoholiin liittyvät heikkoudet. Ashmadai, janoisena ja epäluuloisena, kieltäytyi aluksi juomasta, mutta jano voitti varovaisuuden. Vangitsemishetki dokumentoitiin kirurgisella tarkkuudella. Salomo ei saapunut paikalle henkilökohtaisesti. Hän lähetti kenraalinsa Benajan mukanaan erityinen ketju ja kuninkaallinen sormus. Ketju ei kuvausten mukaan ollut tehty tavallisesta metallista, vaan 72 jumalallisen nimen kirjaimesta, jotka oli punottu fyysiseen muotoon. Käsite vaikuttaa abstraktilta, kunnes otamme huomioon, että muinaisessa juutalaisessa kosmologiassa kirjaimet olivat konkreettisia luovia voimia, eivät vain symboleja. Humaltunut Ashmadai kahlittiin, mutta häntä ei vaiennettu. Kuljetuksen aikana Jerusalemiin hän osoitti tietoja, jotka järkyttivät jopa veteraanisotilaita. Salomon testamentti säilyttää joitakin näistä hetkistä. Demoni ennusti kuninkaiden kuoleman, paljasti saattajien intiimejä salaisuuksia ja, mikä levottomuutta herättävintä, nauroi ohittaessaan hautausmaita, selittäen, että hän näki kuolleet, jotka eivät vielä tienneet olevansa kuolleita. Ehkä tulkitset tämän toisin, mutta nämä yksityiskohdat viittaavat siihen, että muinaiset kirjanoppineet yrittivät tallentaa todellisia kuulustelukokemuksia. Tekstissä ei ole eeppistä tai dramaattista sävyä, vain kliininen selonteko miehistä, jotka yrittävät ymmärtää jotain normaalin mielenrakenteensa ulkopuolelta. Salomon ja Ashmadain ensimmäinen kohtaaminen tapahtui kuninkaallisen palatsin maanalaisissa tiloissa. Riippumattomat lähteet ovat yhtä mieltä siitä, ettei kuningas osoittanut pelkoa, vaan tieteellistä uteliaisuutta. Hän halusi kartoittaa uuden työkalunsa tarkat kyvyt ennen sen käyttämistä temppelin rakentamiseen. Salomon kysymykset olivat täsmällisiä. Kuinka monta demonia Ashmadai hallitsi? Millaisia töitä kukin laji pystyi suorittamaan? Kuinka paljon painoa he pystyivät kantamaan? Ja ratkaisevasti, oliko heillä fyysisiä rajoitteita, joita voitaisiin hyödyntää täydellisen kuuliaisuuden varmistamiseksi? Vastaukset paljastivat monimutkaisen sotilaallisen hierarkian. Ashmadai komensi legioonia, jotka oli järjestetty erikoisalojen mukaan. Jotkut demonit käsittelivät tulta metallien sulattamiseksi, toiset hallitsivat tuulia kevyiden materiaalien kuljettamiseksi. Eräällä erityisryhmällä oli riittävästi fyysistä voimaa siirtää kivilohkareita, joiden siirtämiseen tarvittaisiin satoja miehiä. Mutta arvokkain paljastus koski Shamiria. Ashmadai vahvisti olennon olevan olemassa ja paljasti sen sijainnin, Hupoi-nimisen linnun pesä, kuolleen meren takaisilla vuorilla. Mato oli kuvauksen mukaan luotu luomisen 6 päivän aikana, ja sillä oli erityinen kyky leikata mitä tahansa materiaalia tuottamatta kipinöitä, juuri sitä, mitä Salomo tarvitsi noudattaakseen raamatullista kieltoa rautatyökaluista temppelissä. Retki Shamirin vangitsemiseksi sisälsi tiedusteluoperaation, joka veti vertoja sotaretkille. Säilyneet hallinnolliset tiedot viittaavat siihen, että Salomo mobilisoi huomattavia resursseja, erikoistuneita jäljittäjiä, valiosotilaita ja, mikä tärkeintä, yhden alemmista demoneista, joka tunsi lintujen kielen. Suunnitelma Shamirin saamiseksi riippui täydellisestä ajoituksesta. Hupoi jätti pesänsä vain kerran päivässä etsiäkseen ravintoa. Sen poissaolon aikana sotilaat peittivät pesän läpinäkyvällä lasilla. Kun lintu palasi, se ei päässyt sisään. Epätoivoisena se lensi sinne, minne oli piilottanut Shamirin, ja toisen takaisin käyttääkseen sitä lasin leikkaamiseen. Sillä hetkellä Salomon miehet huusivat samanaikaisesti. Säikähtänyt lintu pudotti Shamirin, joka otettiin välittömästi talteen. Episodi paljastaa taktisen suunnittelun asteen, jota Salomo sovelsi yliluonnollisten voimien hallitsemiseen. Mitään ei jätetty sattuman tai onnen varaan. Shamir hallussaan ja Ashmadai kahlittuna Salomolla oli tarvittavat työkalut arkkitehtonisen visionsa toteuttamiseen. Mutta käsikirjoitukset tekevät selväksi, että demonien hallinta vaati jatkuvaa valppautta.
Kuningas ei voinut poistaa sormusta eikä herpaannuttaa keskittymistään. Jokainen käsky oli muotoiltava juridisella tarkkuudella, koska demonit tottelivat kirjaimellisesti etsien porsaanreikiä työn sabotoimiseksi. Temppelin rakentamisesta tuli operaatio, jossa hallittiin olentoja, jotka tunsivat tulevaisuuden, pystyivät ilmestymään useissa muodoissa ja joilla oli riittävästi voimaa tuhota Jerusalem minuuteissa, jos he rikkoisivat mystiset kahlit. Se oli psykologinen tasapainoilu, joka koetteli ihmismielen rajoja. 7 vuotta temppelin valmistumisen jälkeen Salomo teki virheen, jonka hänen omat tekstinsä ennustivat. Hän poisti sormuksen. Salomon testamentti säilyttää episodin yksityiskohdat oikeuslääketieteellisen raportin tarkkuudella. Ashmadai oli vuosien pakkotyön aikana tutkinut vangitsijansa tapoja huolellisesti. Hän tiesi, että Salomo suoritti rituaalisen peseytymisen joka aamu, ja näiden uskonnollisten puhdistautumishetkien aikana hän säilytti sormusta tietyssä rasiassa. Demonikuninkaan strategia oli psykologinen. Hän ei hyökännyt suoraan. Sen sijaan hän otti Salomon tarkan muodon ja esiintyi palatsissa kuin olisi kuningas itse. Talmudiset tiedot viittaavat siihen, että imitaatio oli niin täydellinen, etteivät kuninkaalliset vartijat eivätkä Salomon vaimot huomanneet vaihtoa. Sillä välin todellinen Salomo karkotettiin Jerusalemista omien sotilaidensa toimesta, jotka uskoivat olevansa tekemisissä huijarin kanssa. Rabbiinisissa kommenteissa säilyneet käsikirjoitukset kuvaavat, kuinka hän vaelsi kaukaisissa kaupungeissa yrittäen vakuuttaa muukalaisia todellisesta identiteetistään, mutta häntä kohdeltiin hourailevana kerjäläisenä. Inversio oli täydellinen. Se, joka oli orjuuttanut demoneita, sai nyt kokea, mitä tarkoitti olla näkymätön ja voimaton. Ehkä levottomuutta herättävintä ei ole se helppous, jolla Ashmadai nousi valtaistuimelle, vaan se tosiasia, että hän hallitsi Israelia tehokkaasti. Riippumattomat historialliset lähteet eivät mainitse kapinoita, sisällissotia tai hallinnollista romahdusta usurpaation aikana. Demoni ilmeisesti hallitsi valtakuntaa samalla pätevyydellä kuin laillinen kuningas. Tämä havainto herättää kysymyksiä, joita muinaiset tekstit eivät halunneet suoraan tutkia. Jos Ashmadai pystyi hallitsemaan Israelia aiheuttamatta ilmeistä tuhoa, mikä oli todellinen ero Jumalan voiteleman inhimillisen vallan ja jumalallista auktoriteettia imitoivan demonisen vallan välillä? Myöhemmät kriittiset elämäkertojat huomauttivat, ettei Salomo ollut enää entisensä edes saatuaan valtaistuimen takaisin. Hänelle kehittyi pakkomielle identiteetin varmistusjärjestelmiin, ja hän vaati, että vierailijat läpikävivät yksityiskohtaiset kuulustelut ennen pääsyä hänen luokseen. Merkittävämpää oli, että hän lakkasi käyttämästä sormusta demonien hallitsemiseen. Kuninkaiden kirja tallentaa, että hallituskautensa viimeisinä vuosina Salomo salli alttarien rakentamisen vieraiden kansojen jumalille Jerusalemiin, suora rikkomus niitä käskyjä vastaan, joita hän oli noudattanut tiukasti vuosikymmeniä. Rabbiiniset kommentaattorit tulkitsivat tämän muutoksen todisteeksi siitä, että kokemus demonien orjuuttamisesta oli turmellut hänen kykynsä erottaa pyhä ja profaani. Jos tämä ajatus häiritsee myös sinua, kommentoi. Keskustelu. Inhimillisen vallan rajoista synnyttää aina erilaisia tulkintoja. Talmudissa säilynyt suullinen perinne tarjoaa häiritsevämmän selityksen. Näiden selontekojen mukaan Ashmadai ei ainoastaan hallinnut Israelia usurpaationsa aikana, vaan hän oli myös intiimissä suhteessa Salomon vaimojen kanssa. Tuloksena oli lapsia, jotka kantoivat demonista perintöä, tuoden turmeltuneen verilinjan Israelin kuninkaalliseen sukuluetteloon. Tämä teoria selittäisi, miksi Salomon seuraajat olivat progressiivisesti kyvyttömämpiä säilyttämään valtakunnan yhtenäisyyttä. Rehabeam, hänen suora poikansa, aiheutti Israelin jakautumisen 2 kansakuntaan päätöksillä, joita historioitsijat pitivät käsittämättömän tyhminä. Jos hän todella kantoi perinnöllistä demonista vaikutusta, hänen tuhoisat poliittiset valintansa saisivat synkän logiikan. Kuvio toistui seuraavissa sukupolvissa. Kuninkaat, joiden olisi pitänyt oppia edeltäjiensä virheistä, tekivät samat,
Erehdykset moninkertaisina, ikään kuin heitä olisivat ohjanneet voimat, joita he eivät kyenneet hallitsemaan. Daavidin dynastia, joka oli saavuttanut huippunsa Salomon aikana, ajautui peruuttamattomaan rappioon. Keskiaikaiset käsikirjoitukset säilyttävät vielä radikaalimman teorian. Jotkut kommentaattorit vihjasivat, ettei Salomo koskaan todella saanut täyttä hallintaa Ashmadaista takaisin. Demonikuningas olisi suostunut palauttamaan valtaistuimen vastineeksi pysyvästä vapaudesta, vaikuttaa Israelin kuninkaalliseen linjaan hienovaraisesti ja pitkäkestoisesti. Jos tämä tulkinta on oikea, Salomon suorittama demonien orjuuttaminen ei ollut osoitus jumalallisesta viisaudesta, vaan sukupolvien välisen saastumisen alku, joka tuhoaisi Israelin sisältäpäin. Arkeologinen todistusaineisto tarjoaa monitulkintaisia vihjeitä. Jerusalemin kaivaukset paljastivat, että myöhäisellä Salomon kaudella ilmestyi amuletteja ja sinettejä, joiden symbolit sekoittavat jahvistista ikonografiaa selvästi demonologisiin elementteihin. Nämä esineet viittaavat siihen, että Jerusalemin väestö oli normalisoinut pyhän ja demonisen rinnakkaiselon. Vielä paljastavampaa on, että ensimmäisen temppelin raunioista löydetyt hallinnolliset taulut sisältävät työntekijäluetteloita, joiden nimet eivät vastaa mitään tunnettua hebrealaista etymologiaa. Muinaisten seemiläisten kielten asiantuntijat spekuloivat, että ne voivat olla translitterointeja demonisista nimistä, mikä viittaisi siihen, että Salomo jatkoi ei-inhimillisen työvoiman käyttöä vielä rakennustyön valmistumisen jälkeen. Keskeinen kysymys jää ilman lopullista vastausta. Hallitsiko Salomo demoneita vai hallitsivatko he häntä? Kairon Genitsassa säilyneet tiedot viittaavat siihen, että tämä kysymys piinasi rabbeja sukupolvien ajan. Jotkut puolustivat sitä, että Salomo oli soveltanut jumalallista viisautta laillisesti käyttäen epäpuhtaita olentoja pyhiin tarkoituksiin. Toiset väittivät, että hän oli rikkonut luonnollista järjestystystä ja maksanut hinnan verilinjan turmeltumisen kautta. Islamilainen traditio tarjoaa erilaisen näkökulman. Koranissa Sulaiman, Salomo, kuvataan profeettana, joka hallitsi jinnejä laillisesti, koska hänen valtansa kumpusi suoraan Allahilta. Tämä versio sivuuttaa täysin juutalaisen narratiivin ongelmalliset puolet, esittäen demonisen hallinnan normaalina profeetallisena lahjana. Traditioiden välinen ero paljastaa jotain syvempää siitä, kuinka eri kulttuurit tulkitsivat saman tapahtumasarjan. Juutalaisille demonien orjuuttaminen muodostui varoitukseksi liiallisen vallan vaaroista. Muslimeille se edusti delegoidun jumalallisen auktoriteetin oikeaa soveltamista. Salomon narratiivin kulttuurinen vaikutus ulottui kauas seemiläisen maailman ulkopuolelle. Keskiaikaiset kreikkalaiset ja latinalaiset tekstit mukauttivat tarinaa, muuttaen Salomon maagikuninkaan arkkityypiksi, joka hallitsee yliluonnollisia voimia teknisen tiedon avulla. Salomon testamentti vaikutti suoraan keskiaikaisiin eurooppalaisiin loitsukirjoihin, erityisesti Salomon avaimeen, Lemegeton, joka luetteloi erityisiä menetelmiä demonien kutsumiseksi ja hallitsemiseksi. Renessanssin maagikot, kuten John Dee ja Heinrich Cornelius Agrippa, viittasivat Salomoon historiallisena ennakkotapauksena omille demonologisille harjoituksilleen. Tämä jatkuvuus viittaa siihen, että Salomon narratiivi kosketti jotain psykologisesti universaalia, ihmisen halua hallita voimia, joita emme täysin ymmärrä, yhdistettynä pelkoon tämän hallinnan ennalta arvaamattomista seurauksista. Tarinan nykyaikainen merkitys on levoton. Nykyinen suhteemme mullistaviin teknologioihin peilaa Salomon dilemmaa. Käytämme voimakkaita työkaluja ymmärtämättä täysin niiden pitkän aikavälin vaikutuksia. Tekoäly, geenimuokkaus, atomimanipulaatio. Kaikki nämä teknologiat tarjoavat valtavia etuja, mutta kantavat riskejä, jotka löydämme vasta vuosikymmeniä niiden käyttöönoton jälkeen. Kuten Salomo, uskomme voivamme säilyttää ehdottoman hallinnan voimiin, jotka ovat luonteeltaan arvaamattomia. Ashmadai-efekti, hetki,
jolloin orjuutettu työkalu kääntyy isäntäänsä vastaan, on havaittavissa useissa historiallisissa yhteyksissä. Teollistuminen lupasi edistystä, mutta synnytti saastumista ja sosiaalista vieraantumista. Ydinenergia tarjoi energian runsautta, mutta loi joukko tuhoaseita. Jokaisen innovaation myötä toistamme Salomon kaavaa. Alkuinnostus, näennäinen hallinta ja sitten asteittainen havainto siitä, että olemme vapauttaneet voimia, joita emme osaa kahlita uudelleen. Ehkä häiritsevintä on se, että kuten Salomo huomaamme usein, ettemme halua kahlita näitä voimia uudelleen. Mukavuus voittaa varovaisuuden, välitön hyöty kumoaa huolen kaukaisista seurauksista. Jos olet jo aiemmin huomannut tämän kaavan, merkitse se kommentteihin. Käsikirjoitukset, jotka säilyttivät Salomon narratiivin, eivät tarjoa lopullisia ratkaisuja. Sen sijaan ne dokumentoivat muinaisen tunnustuksen siitä, että valta, erityisesti valta näkymättömiin voimiin, turmelee tavoilla, jotka tulevat ilmeisiksi vasta, kun on liian myöhäistä kääntää prosessia. Tarina päättyy ratkaisematta sitä, oliko Salomo viisas vai varomaton, pelastiko vai tuomitsiko hänen liittonsa demonin kanssa Israelin, oliko hänen hankkimansa tieto sen hinnan arvoista, jonka hän maksoi. Tämä epämääräisyys ei ole vahinko, se heijastaa hienostunutta ymmärrystä siitä, ettei joihinkin kysymyksiin ole moraalisesti yksinkertaisia vastauksia. Se, minkä tekstit tekevät selväksi, on, että kun olemme ylittäneet tietyt rajat, paluu entiseen tilaan käy mahdottomaksi. Salomo saattoi vapauttaa demonit, mutta hän ei voinut pyyhkiä pois tietoa, jonka hän oli hankkinut niiden luonteesta. Hän saattoi lakata käyttämästä sormusta, mutta hän ei voinut unohtaa, millainen olento hän todellisuudessa oli silloin, kun sormus oli hänen sormessaan. Salomon perintö pysyy koodattuna jokaisessa inhimillisessä yrityksessä kesyttää hallitsematon. Havainto siitä, että lopulta kysymys ei ole siitä, voimmeko hallita vaarallisia voimia, vaan siitä, voimmeko hallita itseämme sen jälkeen, kun olemme saaneet selville, että pystymme siihen.